Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja tänään vieraanani vakioasiantuntija Pekka Sartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia, on ilo olla täällä jälleen. Me edetään Pekka, niin kuin on monessa ohjelmassa sanottu, aikaa, jossa tapahtuu monenlaista asioita ja kaikkia ei enää oikein ymmärräkään. Ja viime syksynä minulle tuli sellainen ajatus, kun mä tiedän sun perehtyneisyytesi tähän koko, voisiko sanoa, Raamatun Exodus-maailmaan, että ne tietämykset ja asiat, mitä sulla on rukouksen hengessä, niin olisi tärkeää, että teit sellaisen opetussarjan. Ja sille tuli nimeksi Exodus, tai itse sitä ehdottaa. Ja 24 osaa on sulla suunnittelemissa, jossa 4 on tullut jo ulos. Ja jotta me ymmärrämme niitäkin asioita, mitä tässä ohjelmassa käsitellään, on erittäin tärkeää, että meillä on sellainen asiantuntija tekemä, sellainen, jossa on tämä Raamatun punainen lanka. Ja minä olen niitä katsonut ja olen juuri sen takia sanon, että suosittelen, että nyt katsojat, niitä 4 jaksoa ne on arkistossa, sieltä ne löytyy ja ne tulevat jaksot tulee sitten 2 viikon välein muistaakseni. Joo, 2 viikon välein. Niin, varmaan kesään mennessä on useimmat tullut. Niin, tätä suosittelen, että menkää katsomaan Exodus ja se näkyy sieltä arkistosta nämä kaikki ohjelmat. Ja nyt aloitamme tavallaan hyvin tärkeästä asiasta, kun puhumme tänä päivänä, mitä Israelissa tapahtuu. On tärkeää tietää, mistä nämä juonteet, syyt ovat lähteneet. Ja minullekin oli hiukan vähän epäselvää, että miten vakavia asioita on tapahtunut siitä, että millä tavalla tämä temppelivuori ja siellä tapahtuva toiminta on äärimmäisen tärkeä islamilaiselle uskonnolle. Ja avaapas, minkälaisia asioita nyt on ollut sitten esillä, jotka ovat sytyttäneet tämän sodan. Joo, mehän olemme siitä tehneet itsekin erilaisia arvioita ja maailma on tehnyt siitä monenlaisia arvioita. Ja itse asiassa niin 3 viikkoa sitten tämän edellisen ohjelman jälkeen niin Hamasin tiedottaja Abu Martsouk, niin hän avasi yhtäkkiä tätä keskustelua aivan toiselta näköalalta. Ja itsekin meinasin tuoleltani pudota, kun katsoin, että onpas hän lukenut hyvin vanhan testamentin, koska hän otti näköalaksi tämän, että ortodoksijuutalaiset aikovat saastuttaa islamin 3. pyhimmän paikan, ja hän käytti siitä nimeä Al-Aqsa. Siis hän käyttää temppelivuorosta välillä nimeä Haram Sharif, eli ylevä pyhäkkö, joka tarkoittaa kalliomoskeja. Ja Al-Aqsa he tarkoittaa hyvin usein sekä moskeja että koko laajempaa aluetta. Ja siksi he antoivat tälle 7. lokakuuta tapahtumalle oman nimensä Al-Aqsan tulva. Tarkoittaa, että he aikovat sillä puhdistaa tuon alueen. Ja kun hän otti sitten esille tämän näköalan, että siksi heidän oli pakko hyökätä sinne, koska ortodoksijuutalaiset aikovat tuoda sinne lehmän ja teurastaa sen ja saastuttaa siellä tämän heidän islamilaisen pyhyytensä, niin pakko oli hämmästellä asiaa, koska itse samaan aikaan tein muuten juuri tuohon liittyvää Exodus tänään jaksoa, jossa nimenomaan Herra antoi Moosekselle tapahtuma liittyi silloisen ilmestysmajan alkavaan uhrikäytäntöön. Antoi siinä määräyksen, miten tulee edetä. Ja hän määräsi asian sillä tavoin, että teidän on etsittävä täysin virheetön ruskean punainen hieho, teurastettava se, poltettava se ja se tuhka sirotellaan veteen ja sen siinä vedessä sitten puhdistetaan kaikki temppelipalveluun liittyvät uhrivälineet. Sitä ennen ei siis voida aloittaa uhripalvelusta. Ja nyt tämä Martsouk otti esille sitten, että jo 1,5 vuotta sitten niin näitä lehmiä oli tuotu Israeliin. Tähän liittyy tapauksia, josta me taidettiin kerran ottaa jonkun verran esille, kun eräs teksasilainen karjankasvattaja, uskova mies, ainakin Raamattunsa tunteva, oli päättänyt jalostaa tällaisen täysin virheettömän
rodun. Ja hän onnistui siinä ja toi 6 kappaletta näitä lehmiä, lennätti ne siis Israeliin. Ja niistä 2 on yleisölle nähtävillä vieläkin ja 4 on sitten jossain rabbien omissa kätköissä. Mutta joka tapauksessa nämä ovat täysin puhtaita. Niissä ei sai olla vain 2 hieman ruskeasta poikkeavaa karvaa. Ja eläimen täytyy olla alle 3-vuotias, rabbien mukaan 2 vuotta ja 1 päivä. Ja nyt tämä ajankohta lähenee jo tähän, osuu tähän kevääseen. Joten siksi nuo Martsuk sanoi, että sen takia meidän oli hyökättävä, jotta tämä toimenpide estyisi, jotta nuo eivät voisi saastuttaa heidän aksatemppelinsä pyhyyttä. Ja tämä oli kyllä aika erikoinen pommi, sillä kyllähän nyt ollaan monenlaisia erilaisia arvioita tehty tästä asiasta. Iran sen takana on ollut, mutta tuo ajankohta osui kuulemma aivan sopivasti siihen juutalaisten ajatuksiin rakentaa tuo temppeli ja uhrialttari. Ja tällä tavoin islamilaiset, eli Hamas, halusi estää tämän toimenpiteen heidän mukansa ja ymmärrettävästi. Mitään uhripalvelua ei voida aloittaa ennen kuin tuo rituaalitoimenpide on tehty. Ja tämän he ottivat myös syyksi. Oli sitten yksi syy tai oli yksi niistä monista, niin kuitenkin hämmästyttävän hyvin sopii Vanhan testamentin kuvauksiin tämäkin asia. Aivan, mutta jotenkin ajattelen näin, että siinä vielä tapahtui sekin yhteen sattuma. Ei se ollut varmaan yhteen sattuma, mutta kuitenkin Iran oli omista lähtökohdistaan hyvin halukas, niin kuin, että Israeliin hyökätään ja saadaan sotaakin aikaan. Mutta että ne meni vähän niin kuin, jotenkin ne vahvistivat toisiaan. Joo, kyllä. En tiedä, oliko Iranilla tämä ajatus. Koskaan he eivät pitäneet sitä esillä. Heidän pitkän aikaa 40 vuoden vanha oppirakennelmansa korostaa sitä, että juutalaisvaltio hävitetään kaikissa olosuhteissa maan pinnalta ja Jerusalem vapautetaan. Sieltä taustalta löytyy uskonnollinen näköala, se ainakin islamiin nähden uskonnollinen. En tiedä, miten aktiivisesti he ottivat vakavasti ja kuinka vakavasti he ottivat tämän rituaalin, tämän lehmän teurastamisesta, mutta joka tapauksessa ajankohdat osuivat hämmästyttävän hyvin yhteen, koska nyt keväällä nyt tulisi täyteen tuo noiden eläinten kohdalla 2 vuotta ja 1 päivä. Aivan. Ja sitä ne pelkäsi, että nyt ainakin kun aloitetaan kahina ja sota Israelia vastaan, niin ainakin tuo ajankohta siirtyy sitten eteenpäin, jolloin odotellaan jälleen seuraavaa sopivaa karjerotua siihen tehtävän sopivaksi. Nimittäin rabinaatti ilmoitti myöskin saman yhteyden, että kaikki lähetti viestin kaikille Israelin karjan kasvattajille, että jos teillä vaan on tulossa ja näette täysin ruskeanpunaisen sopivan hiehen, laittakaa se syrjään. Me tulemme tarkastamaan sen, koska tällä tavoin he varmistavat sen, että jonain päivänä tulevaisuudessa osuu tuo eläimen ominaisuudet ja 2 vuotta ja 1 päivä osuvat kohdalleen. Ja toisaalta pitää olla myös uhrialttari silloin valmiina. Aivan. Mutta tässä jälleen vahvistuu se, mitä se on usein tuonut esiin. Näissä kahakoissa on kysymys uskonnollisista asioista. Ja niistä erimielisyyksiä tietyllä tavallahan tässä on. Tässä on ehdottomasti kysymys siitä. Tässä on kysymys juutalaisen uskon tällaista ehdottomasta vaatimuksesta ja myöskin sitä, että Daniel profetoi myöskin, että tuo temppeliin liittyvä uhripalvelus tullaan aloittamaan lopun aikoina. Nythän se on ollut keskeytyksissä 2000 vuotta, aivan, joten se tullaan lopun aikoina aloittamaan uudelleen. Ja nyt kaikki elementit, Israelin valtio on valmis ja se on uudelleen syntynyt. Ja temppelin rakennelmia ollaan jo valmisteltu pitkään. Uhrialttari on jo valmis ja koko aika kiistellään siitä, milloin sitä voitaisiin tuoda tuolle alueelle. Niin kuin viime keväänä pääsiäisen aikaan, niin rabinaatti pyysi Netanyahulta, että he saisivat tuoda tuon uhrialttarin. Se pystytään kokoamaan ja kuljettamaan ja kasaamaan muutamassa tunnissa. He saisivat tuoda sen temppelivuoren alueelle ja uhrata, että valmistaa pääsiäislampaan. Ei siis uhrata, vaan valmistaa vain pääsiäislampaan. No se olisi ollut jo 3. maailmansodan lähtöpiste ja tietysti Netanyahu sen kielsi. Mutta valmistelut
tähän suuntaan ovat olemassa. Ja myös Israelin hallituksen ääriortodoksinen siipi haluaa nimenomaan tätä tapahtumaa niin kuin kiirehdittävän. No kun tämä maailma on kovasti maalistumassa ainakin Euroopassa, niin millä tavalla näistä asioista on kerrottu, raportoitu median kautta tai muuten? No oletko sinä kuullut jostain muualta sitä? En. Ei, kyllä. Tämä on kuulemma jossain hengellisessä lehdessä on ollut maininta tästä samasta tapahtumasta. Minun täytyy sanoa kyllä, että maailma ei noteraa Raamatun ilmoituksia enää juuri ollenkaan. Ja hyvin heikosti näyttää olevan informaatiota myöskin kristillisessä lehdistössä. Mm. Mutta Israelissa nämä asiat on näyttävästi esillä ollut. Ja sitten tietysti kun arabimaailma seuraa israelaista lehdistöä, etenkin ortodoksijuutalaista lehdistöä, niin sieltä he onkivat näitä tavoitteita, joilla sitten voidaan motivoida omia uskonnollisia periaatteita vastustamaan näitä juutalaisten tavoitteita. Kyllähän tästä voi arvata, että vaikeita aikoja on tulossa, kun kansa on luopunut Jumalasta. Me tiedetään, millä Israelin kansa aina kun luopuu, niin rangaistukset tuli. Niin, kyllähän tässä on nyt Suomelle ja Euroopallakin, kun kohta on enää 12%, jotka uskoo Raamatun kertomaan Jumalaan. Kyllä, tämä on ihan totta. Ja kuitenkin, kun itse seuraan esimerkiksi muun muassa tämä Exodus tänään ohjelma, niin se oli minulla itsellenkin tämmöinen kertaus jälleen. Oikein todella iloinen, että sain sitä alkaa tekemään. Vaan taas tulee nämä kaikki vanhat profetiat ja Jumalan määräykset ja ikiaikaiset säädökset tulevat esille, joita me saadaan katsella ja niiden toteutumisen mahdollisuuksia tänä päivänä. 2000 vuotta ne ovat olleet pimenossa, kun oli diaspora ja hajannus. Ja nyt yhtäkkiä Israelin valtio, kun itsenäistyi, nämä asiat ovat lähteneet kiihtyvällä vauhdilla kohti täyttymyksiä. Joo. Kyllä meidän on otettava Raamattu niin kuin se on kirjoitettu ja hyvin vakavasti. Nimenomaan sä sanoit tässä ennen ohjelmaa, että oliko niitä yli 800 profetiaa, mitä on olemassa vai? Noin 750 profetiaa Raamatusta löytyy ja niistä on toteutunut jo yli 600. Joo. Ja nyt ja jos oletetaan, että tässä nyt mennään Raamatun aivan sinne kauimmaisiin päätöksiin, eli uudet taivaat, uusi maa, ja tullaan sieltä taaksepäin, niin meillä on noin 150 profetiaa toteutumatta enää, ja niistä iso osa liittyy jo 1000-vuotisen valtakunnan jälkeisiinkin aikoihin, joten nyt siitä 1000-vuotisesta valtakunnan alkamisesta tullaan ilmestyskirjan tapahtumiin ja sitten näihin tapahtumiin, missä nyt eletään, niin niitä ei kovin paljon siellä enää ole, muutamia kymmeniä. Ja se tarkoittaa sitä, että nämä lopun ajan eskatologiset profetiat, niin ne on niin lähellä, että nyt jos koskaan, niin meidän pitää mennä perimmäisiin kysymyksiin, että miten kansa voi pelastua, miten yksilö voi pelastua, eli mennä Raamatun sanaan. Kyllä, juuri näin. Ja se on tuossa mielenkiintoinen asia, josta mä lähetinkin sulle viestin, on tämä Israelin kansan tulevaisuus Gazan jälkeen. Sillä nythän tietysti puuhataan kahden valtion mallia, kun käärmettä pyssyyn, aivan kuin se olisi avainsana Lähi-idän rauhalle, mitä ei tietenkään se ole. Palestinan hallinton hajosi, eli siellä hallitus vaihtuu ja nyt tähdätään siihen, että sitten kun Israel on puhdistanut Gazan Hamasista, ja sitten tämä Palestinan hallinto pääsee sitten nauttimaan tai hoitelemaan sen jälleen rakennusta ja käärimään varmasti siitä miljardeja omiin taskuihinsa. Se heillä varmasti on ensisijainen tavoite. Mutta siinä on toinenkin iso näköala on se, että nyt Saudi-Arabia tähtää eroamiseen diplomaattisuhteista Iranin kanssa, jos he saavat Yhdysvalloilta turvallisuustakuut. Aivan. Ja nyt uskaltaako Biden tehdä sitä ennen seuraavia vaaleja, hän ei tiedä, onko hän seuraava vai onko joku toinen, ehkä Trump. Ja saudit ovat sitoneet Israelin diplomaattiset tunnustamiset tähän sekä omaan, siis tähän turvallisuustakuisiin, sekä myöskin siihen, että he saavat aloittaa oman ydintuotantonsa. Toisen haluavat ydinvoimaloita ja sitten sitä kautta plutoniumia ja oman pommin. Ja sitten sen jälkeen he ovat valmiita tunnustamaan Israelin, jos
ja on syntymässä myös kahden valtion mallit ja ainakin aloitettu neuvottelut, jotka johtavat siihen. Ja tässä on jännittävä raamatullinen näköala, koska Jesaja 28 muistaakseni puhuu tästä liitosta kuoleman kanssa. Aivan. Ja sitoutuuko Israel nyt sitten liittoutumaan sellaisen uskonnollisen ryhmittymän kanssa, jonka päätavoite ja uskonnollinen ehdottomuus on juutalaisvaltion hävittäminen ja Palestinan valtion perustaminen ja tietysti Jerusalem siihen pääkaupungiksi. Ja mä olen pohtinut tätä liittoa kuoleman kanssa, josta Jesaja 28, 16 ja 19 mainitsi. Ja ajattelin, että siinä on ainakin yksi vaihtoehto, siihen liittyy tähän uhritoimitusten aloittamiseen, eli antikristilliseen aikaan, jolloin Israel tekee liiton ja saa aloittaa nuo uhritoimitukset. Vai onko siinä heijastusvaikutuksia jo aikaisemmin tähän Saudien ja näiden Abrahamin sopimusvaltioiden kanssa tehtävään liittoon? Kun tähän asti maailmanhistoria ja Israelin ja Jumalan välinen suhde toimii siten, että Jumala pitää kansastaan huolen. Ja nyt tuossa kohtaa liittoudutaan sellaisen pakana Israelin uskonnollisesta näkökulmasta olevan pakana uskonnon kanssa, jonka tavoite on juutalaisvaltion hävittäminen. Joo. Siinä tullaan siis kysymykseen tällainen uskonnollinen valerauha. Aivan, aivan. Ja silloin se on, ei taatusti, se on Jumalan mielen vastaista, koska hän mainitsee siellä loppujakeessa, että teidän liittonne kuoleman kanssa pyyhkäistään pois. Eli se ei tule olemaan Jumalan mielen mukainen, mutta se on kuitenkin ennakoitu, että tällainen tulee tapahtumaan. Joo, kyllä. Ja monia sellaisia asioita ajattelee, että eikö niillä voida estää jotenkin, mutta näyttää vaan olevan, että ne vaan tapahtuu. Ne vaan toteutuu, kyllä, vaikka Raamatussa lukee näin ja juutalaiset lukee sama vanha testamentti, jossa nämäkin molemmat löytyy, niin kuitenkin he vaan toimivat aivan niin kuin jonkun pakon vetäminä juuri tähän suuntaan, mistä Jumala on ilmoittanut ja varoittanut heitä etukäteen. Joo kyllä tässä on niin kuin, mä juuri kun mä valmistaudun tähän päivään, toi juuri tämä Eksoduksen, että nyt on hyvä mennä juuriin ja nähdä se. Ja kuitenkin Luukas sanoo, että kun nämä ajat tulevat, niin nostakaa päänne, vapautuksen on lähellä. Siis tästä tullaan siihen, että ne, jotka ovat Jeesuksen omia, niin ne saa näin tehdä. Aivan oikein, juuri tämä Jesaja maininta liitosta kuoleman kanssa, se viittaa tuohon samaan kokonaisuuteen mainitaan, se, että Jumala on asettava Sionin kulmakiven, päätöskiven, huippukiven, joka häneen uskoo, pelastuu. Eli tässä kaikessa on kytköksissä Jeesuksen ilmaiseminen omana tai juutalaisten messiaana. Eli heidän pitäisi kääntyä Kristukseen uskoviksi, jolloin tämä liitto kuoleman kanssa pyyhkiytyy pois. Mutta näinhän tapahtuu. Näin se tapahtuu, kyllä. Ja kun he toivottavat tervetulleeksi. Aivan, aivan. Mutta kun se tapahtuma, siihen on valitettavasti vielä niin paljon aikaa, ja siihen väliin mahtuu ajanjakso nimeltä Jakobin ahdistus. Aivan. Ja vasta kun he katsovat häneen, he siis katsovat fyysisin silmin häneen, jonka ovat lävistäneet. Joo. He katsovat silloin häneen, kun hän palaa Öljymäelle. Ja kaikki pyhät hänen kanssaan. Silloin he näkevät hänet fyysisesti ja silloin he huutavat avuksi hänen nimeä. Ja Sakarian mukaan silloin Jumala vastaa, se on minun kansani, kun se huutaa Herra minun Jumalani. Kyllä. Ja tunnustaa Jeesuksen Messiaksi. Ja juuri tämä nimi Jeesus, jonka viimeksi tässä nyt mainitsit, niin se on se kulmakivi ja se koskee meitä kaikkia. Kyllä. Ja sen takia evankeliumilla minun mielestäni on kiire. Evankeliumilla on kiire ja täytyy aina muistaa, että Jeesuksella ei ole toista käyttövälinettä täällä maan päällä evankeliumin levittämiseen kuin se seurakunta, jonka hän on itse perustanut, jonka hän on pyhällä hengellä valtuuttanut toimimaan hänen pappeinaan, niin kuin Pietari asia mainitsee. Siis me olemme avainasemassa ja meidän kristittyjen toiminta Jumalan pappeina ja tavallaan nyt omaisuuskansana on ainoa tärkeä tehtävä on pitää esille Kristuksen sovitustyötä, pelastustyötä. Aivan. Eikä niinkään arvioida, miten toiset uskonnot sitten tähän kuvioon sijoittuu tai ovat sijoittumatta. Ja lähtökohta se, Johannes 27,
tämä, että kun he kaikki yhtä olisivat. Eli se on Jeesukselle tärkeä asia, että hän on se seurakunnan pää ja siinä he ovat kaikki yhtä. Kyllä, ja jos nyt semmoisen hieman ikävämmän mitalin toisen puolen tähän ottaa, niin tällä hetkellä seurakunnissa on tällainen pikemminkin hajannuksen ja eripuran aika, jossa on ryhmiä, jotka ovat mielestään paremmin oikeassa kuin toiset ja ymmärtävät asiat paremmin. Ja silloin tämä koko evankeliumin sanoma häiriintyy ja silloin ei voi enää heitä tunnistaa siitä, että heillä olisi keskinäinen rakkaus. Aivan, joo. Eli evankeliumi ja Kristuksen sovitusta on kuitenkin se kaikkein A ja O, minkä pitäisi niin kuin meistä heijastua hyvinä tekoina. Ja tämä tavallaan niin kuin Jumalan valtakunnan tällainen peruspilari tai pylväs, voi sanoa, on rakkaus. Kyllä. Ja vihollisella on tietenkin se päinvastoin. Että... Aivan, se on juuri näin. Ja tässä kun olin viikonvaihteessa pitämässä muutamia tilaisuuksia, niin mainitsin tästä myöskin, että meillä on tämä vastakkaisuuskoto islam, jonka tavoite on valloittaa maailma väkivalloin, alistaa kaikki, joo, tunnustamaan islamin ylivertaisuus. Ei siis välttämättä tarvitse uskoa Korania, Allahia, Muhammedin. Riittää, kun tunnustaa, alistuu ja tunnustaa, että islam on ylivertainen. Aivan. Se on sellainen väkivallan uskonto ja Jeesus puolestaan edellyttää rauhaa ja rakkautta, joo, kristinuskon perimmäisenä elementteinä. Niin olemmehan me aivan eri asioiden kanssa, joo, tekemisissä. Kummallakin on lopultakin sama päämäärä, että kaikki ihmiset pelastuisivat, tulisivat tuntemaan aivan totuuden. Sä oot Pekka luennonut ja mäkin ollaan keskusteltu sun kanssa tästä uudesta maailmanjärjestyksestä ja yhteistä maailman uskonnosta, joka on jo pitkällä valmistelussa. Ja kun olen sitä tuonut jossakin piireessä esille, niin on semmoinen ajatus, että tämä on vaan tällaista pelottelua ja kaikkea semmoista. Ei tämä ole totta, että tulee joku yksi uusi niin sanottu raamattu, joka on sen uuden maailmanjärjestyksen mukainen. Niin nyt sanokko vielä vaikka minuutin kaksi niin kuin tästä, että se on totta? Kyllä se on ihan totta ja siihen on valtavan suuret tällaiset uskonnolliset elementit jo liittoutunut. Islam, jolla on noin 1,8 miljardia kannattajaa, katolisuus, jolla on 1,2 miljardia kannattajaa. Pelkästään nämä kaksi muodostavat jo tällaisen 3 miljardin suuruisen, eli noin 40% maapallon väestöstä. Ja kummallakin on voimakas auktoriteetti johtajana, siis paavi toisella ja toisella islam, eli Muhammed, Koran ja Allah. Joo. Ja nämä ovat äärettömän voimakkaita uskontoja. Ja kun liitetään siihen vielä esimerkiksi Yhdysvaltain presidentti silloinen Barack Obama, toki hän edusti ehkä enemmänkin islamia kuin kristinuskoa, niin kuitenkin hän oli mukana tässä paavi Franciskuksen palaverissa, jossa sovittiin, että tämä uusi maailmanjärjestys, johon liittyy myös tämä kestävän kehityksen asiat, niin se olisi valmis vuonna 2030, eli runsaan 6 vuoden kuluttua, jos sitäkään. Niin suuntaus ainakin näyttää siltä, että kaikki mitä siihen täytyy oheistoiminnalla liittää, eli myöskin tällainen, en mä nyt vielä puhu pedomerkistä, se on vielä tuonnempana, mutta kuitenkin ne elementit, millä ihmistä pyritään hallinnoimaan elektronisesti ja säätelemään hänen ajatteluaan ja hänen toimiaan, niin ne ovat kaikki jo valmisteilla siihen malliin, että tällainen on täysin mahdollista. Jos mä muistan oikein, joku runsaan 190 maata allekirjoitti sen noin vuosi sitten, joka on 2030, niin se tarkoittaa sitä, että sellainenhän menee sitten kunkin kansallisvaltion lainsäädäntöön. Se menee lainsäädäntöön ja tietenkin joissain maissa on konservatiivisissa maissa, varmasti Suomessakaan se nyt ei läpihuutojuttu ole,
mutta et kuitenkin vankoissa kristillisissä maissa se kestää kauemmin. Sitten taas liberaalissa maissa niin se todetaan, että tämä on ihan hyvä. Siis sellaisissa maissa, jotka ei uskonnosta muutenkaan välitä. Joo. Niin että heillä on sama, kuka siellä sitten puhuu uskonnostaan. Pääasia, että kaikilla on hyvä olla, ainakin toistaiseksi. Joo. Niin tässä on, tulee varmaan kyllä kestämään jonkunnäköistä vääntöä ennen kuin tämä kaikki on valmis, mutta suuntaus on kyllä aivan selvä. Tässä on joku pari minuuttia aikaa, mutta sanon jotakin nyt ihan ajankohtaista, mitä haluaisit vielä sanoa, kun uutistulvaa on näissä asioissa paljon, ja mitä nyt Netanyahu on kovassa puristuksessa, ja Biden on tietysti yksi puristaja, niin miten Netanyahu kestää tässä, ja mitä hänen pitäisi ymmärtää? Ja kyllä mä uskon, että Netanyahu ja hänen koko kabinettinsa ymmärtää tasan tarkkaan, mitkä on Gazan tilanteet ja minkälainen mahdollisuus on nyt palestinalaisten tavoitteilla mukaan hallita sitä sitten Israelin jälkeen. Israel on ilmoittanut hyvin selvästi, että nyt kun Biden ilmoitti kahden valtion mallissa olevan tavoite, Israel on ilmoittanut, että hallitus vastustaa sitä ehdottomasti. Ja ainoana mallinaan on kahden väliset neuvottelut, ei ulkopuolinen sanelu. Mm. Ja siinä he ovat aivan ehdottomia. Mm. Kun Israel ajetaan tällä tavoin seinään vasten, niin he kyllä yhdistyvät. Joo. Myöskin oppositio tulee tähän mukaan. Ja tämä kahden valtion malli, niin hienolta kuin se kuulostaakin, niin sehän ei ole Hamasin tavoite ollut milloinkaan. Mm. Kun Gaza luovutettiin 2005, niin silloinhan oli tavoite rauha maata vasten. Ja tämä Israel teki tämän PA:n, siis palestinalaishallinnon kanssa, ja luovutti. No ei sieltä rauhaa tullut, mutta sen jälkeen tuli vaalit. Hamas voitti ne vaalit, koska Hamasin ideologia ja tarkoitus on vain yhden valtion malli. Mm. He eivät halua koskaan neuvotella, he haluavat ajaa juutalaiset mereen ja perustaa Palestiinan. Ja nyt ollaan tässä tilanteessa, jolla Hamas on nyt nujertumassa, mutta sen ideologia säilyy edelleen. Se on voimassa Egyptissä, se on voimassa Jordaniassa ja länsirannalla kaikkialla. Joo. Ei se mihinkään katoa, joten Israelin on vain yksinkertaisesti käännyttävä nyt Jumalansa puoleen ja pyydettävä hänen varjelusta ja siunausta, eikä tehtävä omia hätäisiä ratkaisuja. Aivan. Pekka, meidän aika on nyt loppumassa. Me emme näistä ajankohtaista päässyt enempää kertomaan, mutta jatkossa sitten ja muidenkin TV7-kanavien kautta tulee tietoa näistä. Ja kiitos tästä oikein paljon, ja ennen kaikkea meidän kaikkien pitää suomalaisten nyt kääntyä Herran puoleen rukoilla, että Jumalan suunnitelma, että tahto pääsee tapahtumaan, että tämä maa tekee parannuksen ja etsii Jumalan kasvoja. Kiitos. Sanotaan aamen. Aamen. Joo, kiitos sinulle katsoja, ja 4 viikon päästä me jatkamme. Kiitos. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista soittamalla numeroon 0600 02030. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8390. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.